Hirvonen, onneksi olkoon 10-0 voitosta Saksaa vastaan. Kiitos. Tosin nolla peli MM-alkuerissä. Kerro vähän pelistä. No, meillä oli, saatiin pyöritettyä palloa. Eka erä oli aika hyvä ja sitten saatiin pidettyä tämä meidän tilanne tällaisena. Mun mielestä meillä oli ainakin hyvä fiilis koko peli ja saatiin tuolla kopissa pidettyä yllä sitä fiilistä ihan per koko peli. Huomenna kohti välieriä. Millä tunnelmalla joukkue lähtee sitä kohti? On tosi innokkailla fiiliksellä ja pidetään sama fiilis kuin tänään, niin hyvä tulee. Miten joukkue aikoo latautua kohti välieriä ja viikonloppua? Miten joukkue aikoo latautua tänään kohti välieräpelejä? No, pidetään hyvä fiilis tänään ja käydään vähän läpi huomista peleistä varmaan ja niillä varmaan aika pitkälti.